Onko sitä tullut lisää? Mahtuuhan sitä tullut. Jes. Hei, tutko sielläkin tänne, niin saatais poistaa, kun etelä yllällä tai olla. Ei kun perkele, onhan tuolla jotain vielä. Jos toinen lähtis alas, toinen ylös, niin saatais... Me voitais pistää tää koko luola nimittäin umpe, jos ei siellä ole mitään ihmeitä. Joo, ota, mä tein vähän soistujen tässä. Vähän niinku Dungeonia Terrariassa, että sais niinku... tutkittua tän jotenkin säännöllisesti, eihän tästä muuten saa pirukas selvä. Ei niin, pitää ruokaa laittaa myös grillautumaan tohon. Mitä rotten fleshiä sä teet? Kanaa on, ja mulla on 4 pihviäkin. Aika randomia sulla tavaraa mukana kyllä. Apua, minne minun pitää mennä? Minne sä nyt menit? Tässä, mä oon aukealla. Ah. Okei. Okay. Niin, tänne näin vaan. Sitä yhtä uutta kanjonia. Joo, mä ton sangon jätän tuo. Ui, mä otan muuten sangollisen vettä mukkaasti puun jonnekin. Onko tossa vettä? En yletä. Tästä tasavedestä. Niin, tai tosta lähteestä. Eikä se helikutti jatku tuo... No jatkuuhan se tuonnekin. Jatkuu vähän. Jatkuu. No joo. Zombi melisee jo. Niin. Pitäisikö jommankumman tutkii niinku toi alapuoli? Me voisin mennä kikkaille tonne veden kanssa, että on vähän ärsyttävä. Nyt on ne alas. Toinen alas, toinen ylös. Ai tästä alas? Niin. Kun minusta ne on vähän niinku samaa tilla. No katot. Ehkä, toivottavasti. Täällä on ainakin pimeetä. Pistä vähän lyhtyä niissä. Oliko siellä kaveri heti? Ei. Täällä on vaan... Täällä on vaan tuota... Apuva! Ansakuoppa! Voi jumalauta, mikä ansakuoppa taas täällä. Ei saatana. Wow. Ai perhana, tää jatkuu toiselle puolelle tää iso kravise. Perkele. Minä putosin ansakuoppaan. Onpahan ihan vitun kivaa tämmönen täällä. Tämmönen yhden kokoinen kolo oli, johon putosi. Hm? Tänne tuossa oli. Putosin tänne, saatana. Ja tuolla, tuossa on vielä reitti niinku alempaan luolla. Jösses tääkin on iso. Hei hei hei. Tuohon tänne kahtamaan, missä se oli? Oh yeah. Mitäs täällä on puurakenteita? Hei, tässä tuossa on arkku. Arkku. Tässä on saatanan tämä... Saali vastaa. Saali vastaa. 3 leipää, siistii. Vau. Wow. Stäkkäkö ne leivät? Ai paska. Stäkkääntyy. Tuolla pimeydessä tuolla näkyy pelottavia Usvaa. Hahmoja. Usvaa. Ja luurankoja, luurankoja ja mitä sillä. Tässä on vähän niinku luola generoitunut tähän päälle. Onko? Ai je. Zombi. Hus. Mä rakennan hus. Tähän. No. Hus. Mene sinne laavaan. Ai mä olin tossa koppepissä kiinni. No ilmankos. Tää vähän syödä. Saa stringiä, jotta... ilmasta stringiä saa näistä. Ei saa. Saa. No, miekällä ne hajottaa. Joko se yksi pällikkö kuoli? Joo, kuoli. No eihän se mitään, kun se tulee alempana. No, oloko se siihen? Turvallista matkaa pakittain tuntemattoman. Joo. Pakittain luuranko artreihin. Wow! Sulla on nuoli päässä, sulla on nuoli päässä! Itse olisin kerennyt screenshoti ottaa. Sulla oli niinku just tossa ohimon kohdalla nuoli törretti. Grandomi. Missä se on? Hieman lagittaa mulla toi luuranko koko. Missä se on? Onko se jossakin? Se on silleen hirmukaan. Oh shit. Putosit poppa. Taas vaihteeksi.
Oh shit, ai. Ai. No. Herrana. Herra, ja täällä on kaksi näitä. Tässä kolme, kolme. Ehkä sieltä kuoli on kaksi. On muuten suht iso luola, ootko huomannut? On. Noin niinku taas semmonen, et mihinhän tääkin menne. Jatkuu loputtommi. Niin varmaan jatkuu. Kohta eksitään tänne. Paska, tän voi laittaa ui, kato! Gold, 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 gold. Kulta. Ripaistapas ne. Tuossa on vielä yksi tippu noin. Oh, hitto mikä action pläjäs taas. Aha. Pakko oli mennä tutkimaan. Minkähän takia toi lagittaa toi luuranko, niin sitten... En tii. Siis, tai siis kun menin kahtomaan, että mitä se lagittaa, niin eikä niin. Siinä sitten jotakin tönks yhtäkkiä oli siellä kuopan pohjalla. Joo. Hetkellinen lagipiikki. Täällä on lisää kultaa. Tässä on tätä redstonea. Kyllä turhaketta tääkin, että... Tekeekö täällä yhtään mitään? Mä oon saanut rakennella, että hassua. Askarella, paskarella, jotta... Kyllä ei jaksa... No, voin mä ottaa nää. No, vaan redstonea väsi. Joo, mulla on hakku kohta ihan särki, että tota... Niin, pitäis käydä tekee uusi... Aha! Skeletroni. Mitä? Ne pois. Hyppäs sinne... No joo. Sinne vaikka. Mitenkään pitkälle nämä kaivokset jatkuu tästä? Okei. Okay. Huh. Hei, nyt mä löysin reitin tänne isoluola alatasolle. Ai löysit? Löysin. Mistähän se sieltä pujahteli? No kato täällä, tota tässä ihan tämän kaivoksen tässä. No? Missä oli se arkku? Missä sä oot? Mä oon täällä alla. Täällä on helekuti isoja luolia. Missä? Niin sä oot täällä ylemmällä tasolla niin. Joo, täällä. Joo. Tästä nimittäin jatkuu tonne alas kans aikamoista luolaa. Mä menen tutkin niitä. Ei tää ainakaan kovin iso tämä kaivos oo tässä. No ei jos se siinä on. Joo. Mutta täältä jatkuu tunneleita ihan joka suuntaan. Täällä on vettä ja kaikkee. No vesihän on harvinaista. Joku hetkinen, mä haetan sankollisen vettä mukaan. Sankollisen. Thank you. No kyllä nää tukirakenteet syön tästä kaivoksesta sille, että se romahtaa meidän niska. Hyvää ilmasta puuta tällä tarjolla. Huh? Mä tulin johonkin random, vaikka täällä kimmeltää valo. Ah, laavaa, kiva. Jeesus, minkälainen luola. Oikeesti. Ihan massiivisia luolia täällä. En oo kyllä näin isoja luolia nähnyt sitten. No siis tuolla on vähän niinku samanlainen yksi uusi, kuin se meidän iso luola. Siis tää ihan hulluna tätä luolaa. Eipähän siinä. Käyvi mulle. Ota tosta rautaa. Pakko lähteä takaisin. Mä en jaksa näitä kaikkia kahto. Mennään johonkin hornan tuuttiin asti. Mitäs tämä on? Onks tää lapitsia? Joo. Se sinistä. Löysin lapisi. No sitä tuli ainakin sen verran rutkasti, että ei saa ainakaan timanttia oo. Joo. Sylykäs tota. Paska, mulla ei muuten koalia yhtä. Sä oot tässä ihan mun alapuolella niinku periaatteessa. Joo. Siis, täältä... Oho. Oho. Laava. Niin tota... Hulluna luolaa tonne. Joo. Hei, sulla on kaveri tossa. Mikäs kaveri sinä? Hello! Niin tuppa kahtomaan huvikseen tänne...
Watch Your Step. Niin. Tää ei ihan äkkiä lopu, pitäisikö tästä muuta suhasta. Kato sinikin rauta. Tuolla on jotakin luolla, en jaksanut kahtoa. Joo. Jatkuu. Laava. Jatkuu. Katsotaan tätä, kun menet tuohon reunalle kikkailemaan varovasti, niin... Oh god. Niinku joka suuntaan. Joo, ihan järjettömän kokoinen tämmönen halli vaan tossa. Niin, pitää joskus käydä kahto. Tai jos löytyis toista kautta. Pistiks mä siihen reunalle tortsi? Sehän pistit, joo. Kaksi tortsia vierekkäin, niin se on päätepysäkki ollut. Uusi koodi. Joo. Rautaa. Okei. Nyt mun kyllä pitää takaisin lähteä, kun ei hakussa enää riitä teho. Hakussa? Mm. Ai niin, sulta menee rikki vai? Joo. Minkin voisin tulla sinne ylöspäin. Mistä sä tulit helposti tänne? Tästä. Jes. Niinku tuohan ei ollut ainoa reitti. Kato, se menee niinku tuonne suuntaan, tästä eteenpäin. Niinku tuonne noin päin menee samanlaisia isoja, melkoti isoja luolia. Joo, mutta katohan tästä. Tässä on tää arkku näin. Oot. Tästä kun menee tänne alas, niin täältä pääsee tänne ihan alimmalle tasolle sitten tässä isossa luolassa. What? Siistii. Mahdottoman siistii. Pitäisikö tähän joku vesiblokki, että pääsit tästä yli? Onko sulla tuota... Joo, vois tehdä. Koppelia pääsit tästä... On. Oo, minun soihti sammu. Jes. Siitä pääsee esimerkiksi. Vesiblog. Tästä sais sit tota... yhtäkin juttua. Siellä on lapitsia tota... kolme blokkia. Ainakin se muuten kurvaa tuonne jonnekin tuo tunneli vielä. Joo. Niinku tonnekin päin. Herra Skellington, ihan se siellä taas. Kyllä näitä riittää. Mistä näitä oikein tullut? Synty tähän varmaan ihan tähän viereen. Siis kato, kun siellä yläpuolella on niitä paikkoja. Sieltäkö eikä... niitä puttoille mennä? No, ei edes valaistukkaan tuolla ylhäällä. Pitäisikö meidän valaista tuo sillan toinen puoli tuolta? No, sen vuosi ainakin. Ettei entä dropin niskaan sieltä. Nyt loppu hakku. Paistumaan ei otta shittiä tänne. Tarvii ruokaa. Oliko täällä ruokaa? Mulla on pihviä tulossa tuossa sitten. Ai niin, ne oli sun. Mulla on leipä tossa. Ne oli sun. Täältähän niitä... Mulla on täyvet ruuat on. Okei, okay, joo. Täältähän niitä tullu. Siinä on taas aika hazardin reikä lattis. Kun ei ole lasia, laittaa sen lasiin aika hieno näkemä. Aha, yllättäen jatkuu jonnekin. Ha! Moikka! No terve, terve. Se kiesi tänne. Eikä se sinne pääse. Se tuli tota siihen, kun siltaa pitkin menin toiselle puolelle. Joo. Hei. Täällä on creeperi, mutta tuppa tänne. Täällä on tämmöstä puutavaraa, se kiinnostaa sua. Tää ilmainen puutavara. Sielläkö ne minun kaivokset jatkuu se? Wow! Boom! Oho, varo, tässä tulee hazardeja reikiä tohon lattiaan. Oikeesti tästä tippuu, niin henki lähtee. Mikäs hazardi täällä on, joo. No, tässä on tämmösiä. Ei, helvetti, ne kaivostunnelit jatkuu täällä.